Tervetuloa ensimmäiseen webinaariin. Aiheena tasapainoinen elämä. Tulen käymään läpi, miten pienet muutokset arjessa auttaa kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin saavuttamiseen, ja tämä ei tosiaan vaadi mitään suuria uhrauksia, joten tähän pystyy kaikki ja tämä on helppoa kaikille. Pidemmittä puheitta lähdetään käymään esitystä eteenpäin ja tosiaan tervetuloa mukaan kaikille. Elikkä siis tänään käydään sitten läpi näitä niin kutsuttuja mikromuutoksia, jotka auttaa alkuun ja itse asiassa ihan sinne loppuunkin asti. Toki siinä sitten kun päästään eteenpäin, niin tiettyjä asioita tulee sitten sen elämäntapamuutoksen mukana, mitkä sitten tukee tätä koko prosessia. Tosiaan mä oon Jyrki ja oon 2 pienen lapsen isä ja haluan olla tätä vielä pitkään, ja olen itse kokenut sen, että pienillä muutoksilla voidaan niin kuin saavuttaa isoja ja pysyviä tuloksia. Itellä se oma herätys tuli siinä vaiheessa, kun täytin 40 ja olo oli koko ajan huono ja nukuin huonosti ja energiatasot oli alhaalla ja ei vaan niin kuin tuntunut hyvältä. Ja sittenhän se meni siihen, että mä menin työterveyteen ja halusin, että otetaan kaikki laajat verenkuvat ja kaikki ja sydänfilmit sun muut, että missä tässä nyt niin kuin oikeasti on kyse. Ja sieltähän ei sitten mitään vastauksia saanut, eli kaikki näytti hyvältä ja olikin hyvin arvojen puolesta, mutta olo ei vaan ollut semmoinen, mitä lääkärikäynti olisi antanut ymmärtää. No sittenhän se valaistuminen siinä aika äkkiä tapahtui ja alettiin sitten sitä muutosta siinä tekemään tai aloin, ja siitä se sitten lähti omalla painollaan eteenpäin. Ja nyt mä oon täällä kertomassa teille, että mitä ne asiat on, mitä minä itse niin kuin aloin työstämään. Elikkä tässähän nyt on vähän näitä syitä. Nämähän on vaan oireita, että nämä ei ole itse asiassa niitä juurisyitä, vaan nämä on semmosia aika tuttuja varmasti kaikille, että vaikka tuntuu, että olisi nukkunutkin hyvin, mutta silti aamulla jo herätessä huomaa, että väsyttää. Stressi, se tulee monesti siinä mukana ihan vaan sen takia, kun ei jaksa. Niin siinä vaiheessa meidän aivot toimii niin, että ihminen alkaa stressaamaan erilaisista asioista. No sitten on tää tuttu tapaus, eli toi paino. Itselläkin ylipainosta kärsin pitkään aikaa ja yritin kaiken maailman kuntosalihommia ja näitä, mutta kokonaisuus ei ollut kunnossa, niin se vaan alkoi sitten turhauttamaan. Ja tosiaan se, mistä mä itse sitten lähdin, niin toki mä itse tein tämän monta kertaa ensin väärin, koska en tiennyt, mikä tämä toimiva malli kuuluu olla. Ja lähdin sinne kuntosalille. Hikoilin siellä useita tunteja viikossa vain huomatakseni, että ei siitä mitään haluttuja tuloksia tullut. Ja sitten se turhautuminen vei sen motivaatioon ja oltiin taas niin kuin takas alkutilanteessa. Mutta ne on ne pienet jutut, millä se saadaan niin kuin se homma balanssi. Tässä nyt on tämmöisiä pieniä juttuja, mitä itse tein. Eli nämä kuulostaa pieniltä, mutta näillä on ollut suuri vaikutus. Jätin sokerin pois aamukahvista. Joo, no myöhemmin jätin myös maidon. Sitten tommosia ihan niinku 10 minuutin, 5-10 minuuttia. Pieniä kävelyitä, silleen, että kävi oikeasti ottaa vaan happea. Ei niinku mitenkään silleen liikunnan kannalta, vaan ihan vaan semmoista omaa pientä aikaa ja vähän selvittää päätä. Sitten toi ydinasia, mikä on niin kuin monessa asiassa, niin toi uni.
Niin alkuun tein sen, että lisäsin ihan vaan 30 minuuttia yöunen pituutta. Tuossa on nyt sitten se asia, niin kuin, mitä tämä kaikki toi tullessaan. 6 viikkoa, 5 kiloa tippu ilman oikeastaan minkäänlaista, että ne on niin kuin mikromuutoksista puhutaan. Toki tässä oli tukena itsellä sitten semmonen, että mä vähän niin kuin en oikeastaan miettinyt mitä syön tai miten syön, vaan lähinnä, että mihin aikaan syön. Eli semmoista arjen rytmityshommaa. Ei sen kummallisempaa. Nämä tullaan kaikki sitten käymään teidän kanssa läpi tässä kurssin edetessä. Kärsin kroonisesta närästyksestä itse yli 8 vuotta. Ja tämän matkan kun mä aloitin, niin siinä ei mennyt viikkoa, niin närästys oli hävinnyt ja se ei ole palannut. Et se on nyt ollut pysyvästi pois nyt jo 3 vuotta lähestulkoon. No luonnollisesti turvotus vähenee, energiatasot nousee. Ja ei tästä ole niin kuin enää paluuta vanhaan. Tää on hyvä ja helppo ja tää ei vaadi mitään suuria ponnisteluita. Niin siinä mielessä tää on hyvinkin miellyttävä tyyli ja tapa. No sitten päästään näihin salaisuuksiin, eli tosiaan kuten jo aiemmin sanoin, että itse menin sinne salille ja siellä tein mitä tein ja oli personal trainerit ja kaikki. Mutta eihän se niinku, se motivaatio lopahtaa siinä vaiheessa, kun niitä tuloksia ei synny. Niin liikunta yksin ei riitä ja se on aivan väärä tapa edes ajatella, että siitä aloitetaan, jos ne muut perusasiat on pielessä. Siinä mennään niinku väärässä järjestyksessä auttamatta. No niin, siinä sitten on tämä, että se vanha malli, just se, että kuntosali X määrää viikossa, noudatetaan orjallisesti tiukkaa dieettiä. Ja sitten se turhautuminen tulee, kun niitä tuloksia ei tule ja se motivaatio katoaa ja se on semmoinen pyrähys ja se vaan niin kuin, se lopahtaa. Ei silloin minkäänlaista jatkumoa. Sitten tämä uusi malli, mitä mä oon tässä teille esittämässä, niin se on nimenomaan, keskitytään näihin mikromuutoksiin ja ne on helppoja toteuttaa, koska ne tapahtuu siinä jo olemassa olevassa arjessa. Sä et siihen tarvitse mitään lisäaikoja tai mitään kalenterointeja. Se on ihan sitä sun oman nykyisen arjen rytmittämistä. Sen takia se on helppo toteuttaa ja koska se on helppo toteuttaa, niin se motivaatio siihen säilyy. Ja sitten kun halutaan pysyviä tuloksia, niin sitten siitä tulee niin kuin sun oma uusi arjen rutiini, niin silloin ne tuloksetkin on pysyviä. Ja tässähän se on niin kuin se kaiken perusta, eli se on se uni. Ja jos uni on pielessä, niin silloin ihminen ei jaksa. Ja se kaikki mitä me tehdään päivän aikana arjessa, vapaalla, missä vaan töissä, kotona, niin energiaahan se vaatii. Jos olet koko ajan väsynyt, silloin sulla ei luonnollisesti sitä energiaa ole. Ja sitten sä menet semmoisella autopilotilla ja hoidat vaan ne arjen pakolliset. Ei sulla ole niinku jaksamista eikä aikaa eikä mielenkiintoa tehdä mitään muuta. Niin ne säännölliset nukkumaanmenoajat, toki meillä kaikilla on juhlaa, vapaata, viikonloppuja. Ne on niitä yksittäisiä asioita. Ne ei vaikuta siihen. Se ei vaadi sitten, vaikka on häät tai jotkut isommat juhlat viikonloppuna, niin se ei vaadi sen jälkeen mitään korjausliikkeitä, vaan sitten sä jatkat sitä sun normirytmiä sen jälkeen ihan niin kuin siihen asti. Että semmoiset yksittäiset NS-ylilyönnit ei vaikuta siihen kokonaisuuteen. Et totta kai meillä on kaikilla ja pitääkin olla semmoisia juhlaa ja vähän semmoista niin kuin virkistäytymistä ja herkuttelua ja kaikkea. Tämä ei ole semmoinen, että tässä lähdetään niin kuin poissulkemaan asioita. Sitten on tämmöinen hyvinvoinnin pyramidi, miksi itse tätä kutsun. Eli tässä niin kuin näkyy se tärkeysjärjestys, eli se liikunta on siellä vaan se jäävuoren huippu, että
kyllä se niin kuin uni ja ravinto on se tärkein. Ja mä en ole mikään ravitsemusterapeutti, mä en ota kantaa kenenkään ruokailutottumuksiin. Että ainoa, mitä mä itse niin tuon ravinnon puolesta haluan kaikille kertoa, on se, että koska itsellä on se paastomalli siinä mukana, niin sillä on todella suuri merkitys sillä, että sun vuorokausittainen paastoaika on tarpeeksi pitkä, jotta se vanha ruoka kerkee sulaa sieltä pois ennen kuin sinne mätetään uutta tilalle. Ruoansulatusjärjestelmä ei toimi kunnolla, jos se ruoka ei sieltä koskaan saa pois sulaa. Perusjuttuja. Mutta tässäkin, niin kuin tuossa lukee, niin kuin uni ja ravinto ovat kunnossa, energiatasot tulee nousemaan, se on ihan päivänselvä asia. Sitten siinä on just semmoinen, että hei, että käympä tuossa kävelemässä vaikka tien päähän ja takas tai ton korttelin ympäri. Ja ne on ihan semmoisia luonnollisia asioita, että sitten kun sulla on enemmän virtaa ja näin, niin sit sä tykkäätkin niinku, että onpas kiva keli ja meenpäs tonne vähän kävelee. Tai jotain muuta. Toisella voi olla fillarointia, kuntosalia tämmöistä, mutta ne tulee ihan niinku luonnostaan mukaan sitten, kun se jaksaminen siitä lähtee nousuun. Sitten on se salaisuus numero 2, eli kaikki pystyvät tähän. Ja tässähän on aina se, että kun nämä mikromuutokset ei vaadi niitä suuria ponnisteluita. Mä itse tiedän ne kompastuskivet, eli aina mietitään, että onko mulla aikaa. En mä jaksa. Eikö sitä voi aloittaa huomenna? Onko tämä pakko tapahtua nyt? Mutta kun ne on tapoja, ihan pikkusia asioita, mitä sä siihen arjen tueksi itsellesi teet. Mulla on tuolla omassa sisällössä, mulla on semmosia viikoittaisia tsekkilistoja, hyvinvoinnin tarkastuslista, mikä on ihan täysin maksutta, saatte sen ladata käyttöön. Ja silloin niin kuin helppo lähteä liikkeelle ja rytmittää sitä arkea. Toistuvia tapoja. Sitten kun nämä kaikki pyörii automaattisesti, niin sittenhän niitä tuloksia sieltä tulee. Ja päämääränähän tässä on tosiaan se kokonaisvaltainen hyvinvointi, että mikään näistä aihealueista ei yksittäin sitä, ei niin kuin yhdellä liikunnalla tai pelkällä puolen tunnin unen lisäämisellä, niin se kokonaisvaltainen hyvinvointi, niin se ei siitä tule. Se on kokonaisuudesta puhutaan. Ja tämä on se, minkä itse niin kuin huomasin ja sanoisin, että siinä ei mennyt edes viikkoakaan, että alkoi niin kuin huomaa aamuisinkin, että on ihan eri lailla on semmoinen levännyt olo ja hyvin palautunut olo. Siitä se niin kuin lähtee. Ja kyllä se niin kuin vaikuttaa siihen ihan yleisvointiinkin, että sit niin kuin voi jo periaatteessa puhua ihan siitä terveydestä. Toki tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa se, että kurssi on hyvinvointiin ja arjen tapoihin keskittyvä. Eli jos sinulla on vakavia unihäiriöitä, mielenterveyden haasteita tai ihan jotain fyysisiä sairauksia, niin toki näitä voi ottaa tueksi, mutta se on sitten terveydenhuollon ammattilaisen kanssa keskustelun paikka. Hyvä. Sitten just tämä, salaisuus 3. Esteet ovat kuvitteellisia. Tekosyitä keksitään aina. Tässä ne on. Mä näihin jo vähän äsken viittasin, mutta et kun ei ole aikaa, ei ole energiaa. Menee aika käsi kädessä hyvin usein. Ei ole aikaa, ei ole energiaa. Se on viitseliäisyyttä. Aikaa tää ei vaadi. Kun puhutaan mikromuutoksista ja puhutaan arjen uudelleen rytmittämisestä. Kukaan ei niinku vaadi keneltäkään, että pitäisi keksiä jostain se 25. tunti vuorokauteen, jotta tätä pystyy vaan. Tää on ihan vaan semmosia päivittäisiä asioita, mitä teet. Mikromuutokset sopivat jo olemassa olevaan arkeesi. Sehän tässä on just se kaiken juju, että ei tarvi lähteä välttämättä sieltä kotoa edes sen pitkän työpäivän jälkeen, vaan teet niitä samoja asioita päivittäin. Ei ole energiaa,
No just sen takia lähdetään niin kuin step by step, että ne energiatasot sitten tulee kyllä kasvaa. Ja sitten toi, että en osaa, että en tiedä mistä niin kuin pitäisi aloittaa ja mikä on se järjestys. No sen takia mä oon täällä tänään ja kerron teille tästä. Ja kurssilla tullaan sitten käymään niin kuin läpi ihan niin kuin askel askeleelta, että miten tämä homma menee. Ja siinä sitten käydään myös sitä läpi, että millä se motivaatio sitten saadaan ylläpidettyä. Ja edelleen arjen rytmittämistä. Ei uhrauksia, ei suuria muutoksia, vain parempia valintoja pikkuhiljaa. Tämä tasapainoinen elämä, helppo tie hyvinvointiin, niin tämä on 3 viikon kurssi. Se ei tarkoita sitä, että sinun tarvitsee se 3 viikossa käydä läpi. Tämä on täysin itseohjautuva. Jos sinä päätät tämän kurssin ostaa, niin tämä on sinulla käytössä aina. Sinä voit palata siihen uudestaan. Siellä kurssissa on ekstroja, joita voit ottaa siihen oman niin kuin arjen rytmittämiseen käyttöön. Voit tehdä muistiinpanoja niiden pohjalta. Tämä ei ole semmoinen mikään live-setti, mikä vedetään hirveässä kiireessä, vaan ihan jokainen saa käydä omaan tahtiinsa. Mutta se on niin kuin tarkoitus siinä on, että se on niin kuin 3 viikon aikana niin kuin tekisi niitä muutoksia. Mutta se ei siitäkään kannata ressiä ottaa, että se on ihan, jokainen menee omaan tahtiin. Yes. Sitten, tässähän näitä on jo, mistä mä avasinkin tuossa heti alussa jo, että jokainen voi miettiä, ei nämä on vaan niinku mun esimerkkejä. Eikä tää niinku kävele 10 minuuttia lounaan jälkeen. Ei sillä ole mitään väliä. Sä voit kävellä 5 minuuttia missä vaiheessa vaan päivää. Tai 15 minuuttia. Nämä on vaan mitä mä ite teen. No vedenjuonti, se on monella suomalaisella, niin se on liian vähäistä. Vettä pitäisi juoda niin kuin aikuisen ihmisen se 2 litraa päivässä. Ja mieluummin silleen, että sitä ei niin kuin rykäse kerrasta, vaan että pitkin päivää ja mieluummin niin kuin lasi vettä tyhjään vatsaan aamulla. Sitten toi uneen painottaminen ja näin, mutta näitäkin on eri esimerkkejä ja näitä tullaan sitten kertomaan noissa ekstroissa ja kurssin sisällössä on niin kuin niitä tipsejä ja semmoisia ohjaavia tekijöitä, että sieltä voi niin kuin, me ollaan kaikki yksilöitä, niin jokaiselle löytyy jotakin, se on ihan päivänselvä asia. Mutta kuten tässä lukee, esimerkkejä. Eli sitten yhteenvetona ne 3 salaisuutta. Mikromuutokset, helppous, esteiden ylittäminen. Eli pienet teot, suuret tulokset. Ei tästä tarvi hiki tulla. Liikunta tulee sitten mukaan, jos tulee, mutta se ei ole välttämätöntä. Toki se on helpompaa ottaa se liikunta mukaan, jos on virkeämpi ja energisempi. Sitten tämä helppous justiinsa, kun ei vaadi edes kotota poistumista. Että ihan semmoisia päivittäisiä asioita. Kaikki pystyy. Minä pystyin, niin sinä pystyt ihan varmasti. Esteiden ylittäminen, no se oli sitten oikeastaan ne asiat, mitä käytiin läpi siinä yleisimmissä näissä tekosyissä, eli se, että en osaa, ei ole energiaa, ei ole aikaa, niin ne on vaan ajatuksia. Ja ajatusten kanssa ei tarvi olla yksin, että täällä ollaan auttamassa. Ja näitä asioita käydään yhdessä läpi. Hyvä. Ja se, että jos sä oot tähän asti tän jo katsonut, niin ei ole huonollakaan mallilla. Hyvinvointi on meidän kaikkien oikeus. Ja tasapainoinen elämä, se on mahdollista ihan meille kaikille. Se, että joku on kärsinyt väsymyksestä ja uupumuksesta 10-20 vuotta, niin se ei tarkoita sitä, että sen tarvitsisi niin kuin jatkaa sillä linjalla, koska tämä on meille kaikille mahdollinen ja tämä kuuluu meille kaikille. Se, että olet mukana vielä tässä vaiheessa, niin se on jo iso steppi ja voit taputtaa itseäsi olalle jo tässä vaiheessa. Että
Mä toivon, että tää alkaa vähän tää kupletin juoni jo aukeaa, että mä en voi liikaa painottaa sitä, että tää on oikeasti helppoa. Ei tarvi ottaa niinku tähtäimekseksi meidän juhannuksen jälkeen juoksee puolimaratoni. Ei missään nimessä. Mikromuutokset. Sitten tähän itse kurssiin. Kurssihan on tasapainoinen elämä, helppo tie hyvinvointiin. Ja kuten sanoin, 3 viikon kurssi, kaikki mitä tarvitset yhdessä paketissa. Kurssi sisältää 4 moduulia ja ne tullaan käymään nyt tässä seuraavassa läpi pintapuolisesti, että mitä ne moduulit tulevat sisältä. Elikkä moduuli 1, lähtötilanne ja unta ohjaavat vipukohdat. Eli tässä nyt lähdetään aika sieltä ruohonjuuritasolta, että jokainen yksilönä tunnistaa, mikä heikentää sitä omaa unta ja painonhallintaa juuri sinun arjessa. Onko se liiallinen ruutuaika juuri ennen nukkumaan menoa? Onko se turhanpäiväinen iltanapostelu, mikä on sitten joka iltasta? Tai mitä vaan. Meillä on jokaisella niitä omia haasteita ja omia sudenkuoppia. Sitten siinä mennään eteenpäin ja sitten siinä valitaan 2 tärkeintä muutosta. Kuten sanoin, tämä ei ole mikään semmoinen rykästään kaikki kerralla, vaan mennään oikeasti niin kuin, lähdetään helposti ja mennään loppuun asti helposti. 2 tärkeintä muutosta, mitä sä säntillisesti noudatat sen koko kurssin läpi. Sä voit ottaa useampiakin muutoksia, sitä ei niin kuin kielletä. Tämä on vapaa-valintaista. Tässä ohjataan nyt oikeaan suuntaan vaan. Ja sitten mittarit, joilla näet nopeasti mikä toimii. Ja tämä ei tule viemään sun energiaa. Tämä nimenomaan sitten kun sitä tulee sitä oikeanlaista rytmitystä, niin motivaatio vaan kasvaa siinä eteenpäin mentäessä. Sitten moduuli 2. Syömisen rytmi ja kevyt paasto unen tukena. Ne on semmosia asioita, että paastohommakin on semmonen, että niitä malleja on vaikka kuinka monia, niihin mä en tässä mene. Mulla on erillinen kurssi myös paaston voimasta ja siihenkin voi halutessaan tutustua. Mutta just nämä käytännön mikromuutokset, jättää tiettyjä asioita pois tai ei syö liian liikaa tai liian myöhään viimeistä ateriaa ennen nukkumaan menoa, että se saadaan se ruoansulatusjärjestelmä niin kuin balanssiin siinä ja se keventää jo itsessään ja se on sitten se homma, mikä oikeasti siinä lähtee sitten kilotkin karisemaan. Ja sitten just tämä, että en ota vieläkään kantaa siihen, että miten ihmiset syö tai mitä ihmiset syö, että tämä ei ole mikään dieetti. Tämä on vaan niitä rytmitystä. Syökää mun puolesta mitä syötte, että keskitytään ehkä enemmän vaan niihin aikoihin, milloin syödään. Ja sitten käydään läpi sitä unta, mikä on se peruspilari. Sitten, koska puhutaan kokonaisvaltaisuudesta, niin on myös sitten tämmöistä niin sanotusti rauhoittumista ja on sitten semmosia vinkkejä, millä niin kuin saadaan sitä unenlaatua parannettua ja nämä ei pohjaudu mihinkään arvailuihin, vaan nämä on ihan niin kuin toimivaksi todettuja asioita ja näitä on sitten tosi paljon, että sieltäkin voi sitten jokainen halutessaan, ei tarvitse laittaa kaikkia käyttöön. Mutta semmonen niin kuin 5-15 minuuttia semmonen, että saadaan se päivä pureskeltua siinä hyvissä ajoin ennen nukkumaan menoa. Ei tarvi mennä sit sänkyyn pyörimään ja alkaa sit ne ajatukset pyöriä siellä päässä ja sen takia ei joko se uni tuu tai sit jos se tulee, niin se ei ole tarpeeksi palauttavaa ja
hyvää se uni. Perusasioita, jokainen pystyy tähänkin. Viimeinen moduuli. Tässä vedetään sitten vähän niin kuin nippuun se koko homma ja sitten katsotaan ne, että miten se ylläpito toimii siinä, että kuten sanoin, niin jos on joku railakkaampi viikonloppu tai että on vähän kiireisempää tai enemmän menoja, juhlia, uniajat venyy tai nukkumaanmenoajat venyy, tulee iltasyöpöttelyä tai jotain muuta semmoista, niin katsotaan sitten vaan se, että siitä ei pidä potea huonoa omatuntoa, että se on elämää ja se kuuluu meille kaikille ne nautinnot. Ja sitten tosiaan se pysyvän ylläpidon tai motivaation pysyvä ylläpitäminen, niin se on myös siinä sitten. Sitten tosiaan, kuten sanoin, niin siellä on niitä ekstroja ja tämä on sitten semmoinen asia, että minulle saa laittaa viestiä ja kehitysehdotuksia, että jos sinne kurssiin haluaa jotain ekstra materiaalia, niin niitä voi ehdottaa minulle. Mä voin niitä sitten sinne lisätä ja ne on sitten, tää on semmonen homma, että kerran kun oot sen kurssin itsellesi lunastanut, niin jos sinne jotain päivityksiä tulee tai ekstroja lisätään, ne on myös sitten sinun käytettävissä. Niistä ei veloteta erikseen. Ja siis kursseja tullaan päivittämään kuitenkin. Yhteisön tuki. Meillä on siellä valmis yhteisö, missä on muun muassa omat chatit ja siellä saa jokainen kertoa sitten ihan luottamuksellisesti niin kuin omasta matkasta ja jakaa sitä tietoa sitten muille, että mitkä on niin kuin toiminut vaikka itsellä. Et sit siitä voi ottaa muut niin kuin niitä tipsejä. Et se on tosi tärkeää ja se on semmoinen kuitenkin turvallinen paikka, että me ei olla missään somealustalla sitten kaikkien nähtävänä, vaan se on meidän oma semmoinen kurssin sisäinen yhteisö. Ja toki itse seuraan sitä myös sitten, ja vastailen siellä sitäkin kautta teidän kysymyksiin. No sitten tämä itse pääkoulutus. Koulutusrakenne on yhdistelmä tekstiä ja videoita. Ja sitten siellä on niitä erillisiä ekstroja, mitkä on yleensä jotain liitteitä kurssin sisällä, mitä saa sieltäkin sitten ladata itsellensä ihan niin kuin omiin faileihinsa, että ei tarvi aina mennä sinne kurssin sisälle, jos haluaakin katsoa vaan jotain yksittäistä ekstra tiedostoa, niin se on silleen hyvä, että sen saa sieltä kuitenkin irrotettua sitten itsellensä. Ja tosiaan lanseeraushinta on nyt 49 €. Tällä hetkellä se on vappuun asti 2026, mutta koska en tiedä milloin teistä kukin tämän materiaalin käy läpi, niin jos tarjous on umpeutunut, kun katsot tätä, laita minulle viestiä, että hei, olisin valmis nyt ostamaan, niin te tulette saamaan tämän joka ikinen tuohon lanseeraushintaan ainakin tämän vuoden ajan. Ja sitten jos te saatte kaverinne mukaan, niin kaverin saa sen myös, mutta hänen pitää ilmoittaa, kuka on häntä tai kuka hänelle on tämän niin kuin vinkannut ja näin päin pois. Et jos te olette siellä suosittelijana, niin sitten se kaveri saa sen myös siihen hintaan. Mutta tämä ei ole kuitenkaan mikään pysyväistarjous, että normaali hinta on se 99 ja sillä mennään sitten jossain vaiheessa. Tämä ei ole niin kuin, kannattaa toimia niin kuin ennemmin kuin myöhemmin. Hyvä. Ja tässä tosiaan sitten nyt se on se sun tilaisuus. Jos sä oikeasti haluat ja tunnet, että jotain pitäisi tehdä, niin
mä voin hyvällä omalla tunnolla tätä kurssia sulle suositella, koska mä tiedän itse omakohtaisesti, että tämä toimii. Mä olen kokemusasiantuntija, mä käyn itse läpi tätä asiaa joka päivä. Ja mä olen tehnyt sitä nyt jo kohta 3 vuotta. Ja ei ole paluuta enää normaaliin. Tai normaaliin. Tämä on uusi normaali. Ei ole paluuta siihen vanhaan huonoon tapaan. Ja tosiaan tämän materiaalin sait sähköpostin mukana, niin sähköpostista löytyy se linkki sitten, mistä pääset sinne tarjoushintaiseen tuotteeseen. Ja siis nythän sä oot jo periaatteessa tehnyt sen päätöksen, että sä haluat olla tässä mukana, niin ei sun kannata miettiä sitä yön yli, että haluatko lähteä, vaan nyt käyt ostaa sen kurssin ja siitä se lähtee ja pyydä kaverit mukaan, koska tää toimii. Kannattaa muistaa, että ne esteet on vaan niitä ajatuksia, että se, että lykkää sitä huomiseen tai ensi viikkoon, niin ei se muuta sitä tosiasiaa, että tämä toimii. Ja se, että jos sulla on tulevana viikonloppuna tulossa juhlat ja näin, niin aloitat sen jälkeen. Ei, sä voit aloittaa että heti ja juhlit ne juhlat siinä, vaikka menisi 3 päivää, niin juhlit ihan rauhassa. Sitten sä vaan jatkat sitä, mihin jäit. Ei vaadi korjausliikkeitä. Voi aloittaa ihan koska vaan. Kiitos. Ja kysymyksiä otetaan vastaan. Facebookista voi laittaa viestiä DM, vaikka hyvinvointipalvelut, Jyrki Heikkinen, löytyy nimellä semmonen sivu. Ottakaa seurantaan. Sitä kautta voi laittaa, sähköpostiin voi laittaa jyrkiheikkinen@hotmail.com. TikTokissakin voi laittaa, jos sinne eksyy. Ja sitten tuolla niin kuin nähdään tuolla yhteisössä sitten tuolla meidän alustalla. Niin siitä se lähtee. Tänään kun aloitat, tasapainoinen elämä on lähempänä kuin luuletko. Nyt kun aloitat, niin se on käytännössä siinä sun käsillä heti. Kiitos kaikille ja palataan yhteisössä. Moikka!